Mennään suoraan asiaan. Kävely ja pyöräily on niin terveellisiä, ekologisia kuin taloudellisia liikkumistapoja. Eli kaikin tavoin sellaisia, joiden edistäminen pitäisi olla kaikkien puolueiden yhteinen intressi. Mitä jos katsottaisiin esimerkkiä sieltä, missä nämä asiat on hoidettu todella hyvin? Kööpenhaminassa on panostettu pyöräteihin, siellä on panostettu pyöräparkkeihin ja niin edelleen. Mutta siellä on myös yksi todella merkittävä etu Turkuun nähden. Kööpenhamina on rakennettu todella tiiviisti. Tästä seuraa se, että välimatkat on lyhyitä, palvelut on lähellä, kaikki muu on lähellä. Tutkitusti ihmiset valitsee pyörän tai kävelemisen kulkumuodokseen useammin silloin, kun välimatkat on lyhyitä. Yllätys! Jos missään muualla, niin ainakin kokoomuksen ja demaritten toimistolla meni kahvit väärän kurkkuun, nimittäin tätä kaupunkia on suunniteltu vuosikymmenet heidän vallassaan ja lopputulos näyttää tältä. Kun otetaan huomioon, että tiivis kaupunkirakentaminen on lisäksi hyväksi joukkoliikenteelle ja luo taloudellista hyvinvointia, niin ei voi muuta kuin ihmetellä, että mitä hittoa, kokoomus ja demarit, mitä te olette oikein ajatellut? Ei se voi olla niin paha asia, että joku näkee jossain talonsa ikkunasta toisen talon. Kyllä mä ymmärrän, että se on kiva hakata niitä halkoja alasti keskellä metsää ilman, että kukaan näkee sitä. Mutta on myös jengiä, jotka haluaa asua lähellä palveluita, haluaa asua tiiviisti. Ja heille ei ole tähän hetkellä siihen välttämättä mahdollisuutta, koska keskusta-asuminen on niin himputin kallista. Kiitos teidän. Tiivis rakentaminen voi olla myös todella viihtyisää. Toinen hyvä esimerkki tiiviistä, mutta viihtyisestä kaupungista Pohjoismaista löytyy Tukholmasta. Södermalm on Tukholman keskustassa sijaitseva alle 6 neliökilometrin kokoinen saari, jossa asuu yli 120 000 asukasta ja se onkin yksi Pohjoismaiden tiheimmin asuttuja alueita. Nyt te varmaan luulette, että se on täynnä tornitaloja, fallossymboleja ja neukkuutioita, mutta ei. Itse asiassa se on todella viihtyisää asuinaluetta, missä on ihmisläheinen mittakaava ja paljon puistoja. Totuuden nimissä on sanottava, että on siellä Södermalmilla pari tornitaloakin. Hei! Pistäkää toi äskeinen kuva takas. Nimittäin tämä talohan näyttää aika tyylikkäältä itse asiassa. Ainakin jos verrataan tähän suomalaisen nykyasuntorakentamisen stereotyyppiin tai sen naapuriin. Mutta ehkä ei ole kuitenkaan ihan reilua verrata tukholmalaista tornitaloa suomalaiseen tavalliseen tönöön. Nimittäin kyllähän me täälläkin varmaan tehtäisiin nuo korkeimmat talot hiukan tyylikkäämmin, kun ne sentään näkyy kilometrien päähän. Vai mitä Tampere ja Helsinki? Ai ei vai? Onko suomalaiset arkkitehdit tosiaan niin käsittämättömän huonoja, että lopputulos on tämä? Vai olisiko kyse kuitenkin siitä, että kun suomalaiset rakennusliikkeet kyllä tekee halpaa bulkkia maksimoidakseen voitot, niin Ruotsissa rakennusliikkeet on niin himskaten kivoja, että ne ei todellakaan tavoittele maksimaalista voittoa, vaan tekee kivaa kaupunkia ja kaikilla on siellä kivaa asua ja näin poispäin. Kansan koti! No ei se ihan niin mene Ruotsissakaan, vaan kyllä sielläkin ne rakennusliikkeet sitä voittoa tekee niin paljon kuin mahdollista. Siellä vaan poliitikot vaatii rakennusliikkeeltä parempaa rakentamista, koska kansalaiset vaatii sitä poliitikoilta. Tämä olisi täysin mahdollista Suomessakin, mutta valinta on sinun.